tavoiteaika 41.50. 41.50 tavoiteaika tälle parille. Ja tässä on semmoinen pari, joka on niin monessa liemessä kyllä keitetty ja varmasti haluaa katsella, että mihin me pystytään. Ja heti alusta asti lähdetään kyllä semmoista vauhtia, että Huomi näyttää, että kyllä mennään aivan päivän nopein puomi. Nuoresta tytöstä asti tämäkin pyörän kilpailut ja kehittynyt kyllä yhdeksi maailman parhaimmista agility-urheilijasta ja tässä mennään kyllä kärkeen, jos kaikki menee hyvin. Nyt se on enää tästä parista kiinni. Onko tää se tämän parin päivä? Ja nyt katsotaan, mitä 39.30.